paremmaksi. Painaa starttia 3, 2, 1, noin. Take off! Eikä se botti on ihan hyvä vaihtoehto. Niin verrattuna Nikoon, joo mä oon samaa mieltä. Jep. No niin, mitä sitä olutpulo saa auki? Here in Left 4 Dead we have this thing called Railmania. Tietysti. Hetkinen, eikö mulla oikeesti työpöydän äärellä mitään, missä olutpullo on auki? Se on työpöytä. Vaat. Nak. Ei. Näppäimistö. Iiri. Vanha läppäri. Otsa. Jaa, nyt on mielenkiintoista. Kyllä, nyt todellakin on mielenkiintoista. Sakset. Kirves. Fresh Prince Raija Jonas kiittää. Raivis Teiga. Joo. Mä avasin mun vanhan ton tietokonepöydän kulmalla kerran pullo ja sit siitä pöydästä lähti paloja irti. Joo. Mä veikkaan samaa tästä pöydästä. Useita paloja. Ei tehnyt sitä enää uudestaan. Yeah. Niko juuri osoitti, minkä takia ei kannata kiintolevyllä avata pulluja. Joo. Tiedättekös Niko? Niin. Oot sittenkin elossa. Kyllä mä täällä niinku pistin mikrofonin hetkeksi pois päältä ja hakkasin päätä tähän pöytään. Okei. Okay. Etkä silti päässyt hengeltä. Nope. No mut pääsit sä... How I roll. Se olutpulla on auki kuitenkin. Mä sain olutpulo auki, joo. Kai. Nikon olutpulosta mä en tiedä mitään. No niin. Ette koske We minun are olutpuloa. going to die. We are going to die. Toisaalta... Niin siis tämä Steam edelleen osoittaa, että mulla olisi tämä peli niin kuin D-asemalla, jota ei enää ole olemassa. Aika hienoa. Datahan siis on E-asemalla, missä mulla on Steam-folderi. Joo, mutta mäkin joudun säätämään noin kaikki kivasti erikseen, kun mä lisäsin levyjä. Joo. Nyt kopioin shittiä talteen ja deletoin sen Steamista ja sitten katsotaan uudestaan. Kyllä. Jaha! Jätkät heti tulee sieltä. Tää on vähän silleen... We have this thing called vittu AI. Niin joo, totta. Niinhän Toivottavasti teillä on edes kivaa siellä. Ei. Ei kun joo, sori. Kummoisesta lataaminen. Mitä nyt piti olla? No näistä bileistä puuttuu 4 ihmistä. Kuka lähti sieltä safe housesta? Ei kukaan. Ei kukaan. Ei taivaat. Paitsi siis tässä on tosi pieni tää safe house-alue. Noniin, mennään jo. Jaa, Spitter Goo, Jouni, älä kuole sinne. Eihän mä koskaan kuole. Okei, paitsi sulla on Jukka siellä. Hei. Come on. Hei vitu Jukka, voit sä kuolla? Kiitos. Meni paremmin kuin sukupuutto tää homma. Vähintään. Oisko nyt noin? Aha, se oli liian aikaisin. Voisin tota audiota vähän säätää. Joo, mulla on ihan jumalattoman Raivis, älä kuole. Mulla on tässä tosi pienellä, mä en kuule mitään. Ai saatana, rynnä! Mihin te jäitte? Ai totta siellä vielä. Ei Friendly Fire. Joo, älä ammu kavereita. Jahas, missä mä oon, kuka mä oon? Ei, what the hell? Kännissä. Ai! Ai lempijuoma. Mistäs tänään olis niinkun... Halp. Oi vittu! Unhalp. No. Ai gitter bullshit, ai saatana. Täällä on rynnämies. Jääkelle. Jää tulee. Jouni, missä sä meet? Hyvä. No rynnämies. Hyvä. Rynnä! Soikoon. Ei enää rynnä. Friendit revittävä irti tiestä. Mitä? I'm okay with it. Täällä on varmaan boomeri tuolla alhaalla venaamassa tai jotain. Joo, sieltä se kuulostaa. Ainakin täällä vähän noitaa myös. Takana johon jukkis. No, joku otti sieltä bailit kivasti. Ei peeveli! Jaha. Siellä on rynnä. Auttakaa! Mä yritän. No! En näe. Sä oot ihan hyvin suojassa, ei mitään hätää. Hitto. Pitänyt pistää. Oli niin chanssit saada kaikki 3 keilattua, mutta ei. Jep, Peeveli. tietenkin. I done goofed. Yes you done. Myöskin noita. Raivis, älä mene sinne. Noi, sä menit sinne. Lyö veto, että ystävien kanssa on tällaista.
Jukka, halp. No Kiitos. hitto. Hitsi kun mä muistasin, että mitä tää reitti meni. Älkää ampuko minua. Pysy nyt. Jaha, shit. Joka saa mennä. Kiitos. Smökeri. Musiikki lakkaa. Entinen smökeri. Niinku mullakin oli Musiikki niin lakkaa, hiljaisella, pitää niin- istua alas. Ei Ei nyt oo vielä. sekään sitä muinaista ongelmaa kuin Jussilla, jolla musiikit vaan ei toimi. Oi perse. Nyt meni kyllä ihan Ai just oli kiinni semmonenkin dilemma. Sille ei vissiin ikinä toimi tässä pelissä musiikit. Oliko se Jussi, eikö se ollut Tiavals? Ei kun se oli Jussi. Ei Boomeri koskaan nurkan takana, esimerkiksi Jouni, varo. Tankkimusiikki lähti käyntiin. Jaha. Tai niin se aina No, näin. siinä se on. No, nyt on hyvä. Ja shittiä vielä päälle. Jai, perkele nyt sattuu. Jouni, ylös. Rehellisesti paha olo tässä vaiheessa. On. Mitäs? Mulla sit kydit loppu jo. Joo, joku pyssy kautta panokset Pienen olisi kiva. vaan Täällä on, kiinnittaa eteenpäin. Toisaalta voitais vaan juosta tonne alas. okei, tuolla on pillereitä. Älkää ampuko hälyautoa. Boomeri hälyauton takana, varokaa. Ai saatana, help, minä olen shitissä. Sano, Tapahtuu jotain hyvin jännää. Joo, kuolemista. Boomeri, ketään haalissa oli itse asiassa Vittu. huono veto tähän kenttään. joo, mä olen ongelmissa. Me ollaan kaikki aika lailla ongelmissa tällä hetkellä. No nyt! Noin, sä ammuit sitä hälyautoa. Heitetty. Au. Joo, antakaa mun olla, juoskaa vaan. Ja niin, Timon annettiin olla. Jep. Kukaan ei silti juossu. No, juostaan nyt jo. Tekee onnelliseksi. Joo, juoskaa. Ai perkele. Ai. Nätti. Vittu. Se oli vielä AI toi. Hunder. Joo. On se parempi kuin Niko. Kaivis, juokse vaan maaliin. Missä se on? Sinne päin. No, meni jo. Mulla tosiaan peli rupes silleen vaan jäätymään noin 5 sekunniksi kerrallaan. Ystävällistä. Siistiä. Olettelen jonkunlaisia rautaongelmia mahdollisesti ton pelilevyn kanssa. Voisiko Jengi ei sitä oo pelannut tätä niin pitkään, että on hapantunut kaikilla servereillä. bitit pyllyssä? Proceed to Mercy Hospital. No niin, kittinaamari, ei kun siis taisi selkää. Mä Joo, naamari vaan. Mulla on pessaari. No mitäs tässä nyt ottais? Näytä tietä. Joo. Alright. Tuo. Ehkäisyn tärkeyttä ei voi. Dive in. Drive in. No mitä vittu, mä painan väärää nappia. Hei, siinä on kiinalainen Niina-miekka. Kiinalainen. Mikä suunta? Kyllä. Ei, mä oon Jaha. kielessä roikun täällä. Mä oon Bill. That's good to know. Move. No niin. Hei, Ulu-ukko. noni. No niin, ja sitten alas. Mikä suuntima? Venaas. Aha, Franciscus ottaa... No, voitko nyt? Joo, mother god. Mössöä. Mother of Mercy. Bling. Tota. Sitten vaan kohti seuraavia bileitä. Siitä vaan vauhdilla alas. Ja jäädä käkkäilee sinne ylös. Mitä? Kuka sä oot? Bulls don't go, friend. Ops. Ei maukku! Mene nyt! Nice! Hyvät kombot, Jouni. Suojaa ovelle. Hei Franciscus on... No niin. Siellä on Boomer muuten perässä. No niin, voisiko Franciscus nyt olla... Mitä? Mä katsoin sinne ja sit Francis vaan hävis näkyvistä. Ei!
Hyvä. Mitä? Ei. Ei, paskanarkki on niskassa. Meitsi pilaa tuohon kybällä. Kyllä. Milläs tää niinku Tuo Francis kyllä herätellään? pilautui vielä enemmän. Takana. Aha! Häiriö. No niin, nyt siihen päälle, niin. No! Voitko olla? Smoker. Ja nyt minä vedän Kitin naamariin. Päälle vaan. Converge. No Mistä niin, se hitpointit reiästä hierottu ulos? naamaa ulos. Mennään. Heitän heitteen. Läpi vaan. Tässä on tämmösiä juttuja. Totta kai kaikista se vitu AI-janari on siellä. Saatana. Näin se jostain vittu 100 metrin päästä. Ja näin. Joo. No. Mulkku. Haha. Haha. Mä oon täällä lanassa. Kaikki on. Kovin pitkälle. Osu nyt! Eikä. Oho. Francis! Wololo. Aika tiukille meni. Kieltämättä. Ois pitänyt taas vaan hyljätä kaverit. Saatanan paska nimi. No näinpä. Mietin, että pitäisikö vaan silleen juosta, mutta Niinpä. Lankkumaa doktriini. ei sitten Ja mennyt. sit se oli vielä ihan millin päässä jos saanut mut ylös. Joo, sit joku työnsi mua sieltä. Aa. Nimenomaan. Spitter, ich bin so verliebt. Ich bin ein kleines Satellit. How do I climb the walls? No, I did not. Kiitos. Miten tällä voi kestää ikuisuus ladata? Kysymys kuuluu. Tää mulla kuitenkin mun mielestä on tuolla SSD:llä, mutta ei sit kai oo. Ei tää kyllä mulkaan niinku ihan älyttömän nopea lataamaan oo. Mulla tää on. Mulla ei. Haluatko mitalin? Nopea vastata Saa. konsoleihin. Haluat. Varmasti haluaa. Ootteko te niinku valmiita? Onks kaikilla haulikot? Ei, Odottakaa. hyvä. Mennään. Ei. Miten me otetaan? Haulikot kaikille. Raivista otetaan. Nokemata haulikon Kohta kanssa. aukee ovi. Okei, no niin, ready. Kuuluva box. Go away, this is my spot. Sorry. Ei, tuohan vaan. Tuu nyt takas, nää vaan vitsaili. En tule. Hyvä ryhmädynamiikka siellä. Mihin tää pitää mennä edes? Alas. Alas. Ei, sattuu. Rynnä! Halt! Halt! Osh. Alhaalla on sit spideri. Alhaalla vasemmalle juoksi. Se ei oo vasen Jouni. Joo, mä tiedän. Hyvä. Kävyä ounaa vähän kommoneita. Hyvä. Ei muuta kysyttävää. Ja ottaa adree. Eiks täällä oo mitään pysyy tai mitään näissä kopeissa? Tässä on tarkkuuskiväri löytyy täältä näin, mutta No en mä nyt siihen halua vaihtaa. Et oo tarkan markan mies. Vitu Luis. No joo. No sepä se.
Joku löysi naurunappulan. Taasko? No. Se löytyy. Ei perkele! Tämähän on olennaisin osa tän pelin pelaamista. Miten vitussa voi olla? Hyvin rynnätty seinää. Mitä tapahtuu? Mä en näe mitään. Okei, nyt mä näen kaiken. Psykoosi iskee. Rynnä. Rynnä. Chargeri. Jukka. Kommoni. Ja näet nyt on. Joko sais vaihtaa asetta? Ei. Ai. Nyt ollaan kyllä matkalla helvettiin bittiämpärissä. Niin. Ei tuu mitään hyvää. Matkalla Perditioni. Täällä on jossain böömeri. Ai. Yksi böömiläinen. En näe mitään, ammun kaikkea. Oikein. Böömi vai määri? Pakko valita. Böömi. Oikein. Jaha, äläpä Joona lähde minnekään. Tullaan, kun päästään. Smoker, täällä on, Niin paljon. Nyt on hyvää! täällä on rynnäkkökivääriä. Rynnäkkökiväri otettu. No, oli hetken hyvää. No joo, mä roiskasin silleen ihan täysin randomilla tonne päin. Yeah. No Ja niin. vaan ehtinyt vielä jumiin johonkin raatoon keskellä sitä. Roiskasin randomilla ja jäin jumiin raatoon. Mä en halua tietää viikonlopun Niin. bileet. Näyttäkää! Ei pysty tee mitään. Jukka takana. No mitä? Voitteko nyt yli... Voitko olla osumatta noin vitusti? Eihän mä nyt osunut vitusti, jos sä olit se Jukka. No, mun mittapullo on kyllä ihan riittävä vitusti. Jaha, Okei. Pois. jaha, me olemme aissa. This is kinda sad. Rynnä. Jukka. I'm fine with this. Ei, tehkää jotain, mua sattuu. Ei! Spitteri. Saisinko apua? Mä kuolen ihan just. Ei pysty. Ei, sä oot meni siellä jo. limassa. 20. Okei, nyt saat. I don't feel so good. Juu, nyt ei tunnu hyvältä. Mä teippaan heti kun... Hyvin teepattu. 2 HP, mä teippaan Noniin. kans. HP. 8. Pitäisikö käydä vähän koppaan? Ai, nyt kopattiin taas hyvin. Ei, mitä tapahtuu? Tule pois. Spitter Goop. Ai, mitä tapahtuu? Joku hunteri. No voi vittu. Liikaa kaikki sanoja. Ai, nappasin toisen horden. Vittu, vaan yksi. Aha. Eniten FF get. Ammoa, pistooleja. Des. Ja ammo ois kiva. No. Nyt alkaa tää humalatila pikkusen kostautumaan. Sori, vittu. Kangarae. Kyllä on. Unohdin, että Hunteri tekee Täällä on ton. Jukka. Siinä on sulle Adre. Se oli hieno. Läpsy takaraivoa. Jaha, rynnä. Ai, mitä tapahtuu? Rynnä, halkki tossa. Mä en saa ketään oikeesti. Sori. Silleen kivasti ajeltua minnekään. Olisin mä ottanut kyydin. Mölötöviä. Pakko teepata. Täällä on jotain teippi tai jotain juttuja seinässä. Otan Pillereitä. Otin just molosta kiinni. Hyvä. Paina. Ottaaks Raivis miniganin? Hyvä. Mä pidän tätä vasenta laitaa. Ai.
ei sattuu. Noin mä kuolen. Ai. Maassa. Ai hitto, nyt on hyvä. Noin mä Yes! Sehän meni loistavasti. Joo. Mikä se Molotov-viritys oli, mikä oli hirveä liekkiveri? Missä? Se ylhäällä vai? Siis tässä, tässä. Tuolla siinä isossa salissa. Kanisteri, Okei. jonka mä ammuin sinne taktisesti. It was all tactical like. Tik-takkisesti. Hoijakka. Onks kaikki kehis? Ei selviyty, että mä oon ihan teidän vieressä. Oliks täällä jotain heitteitä tai jotain? Ei. Ei. Mitään. Ei Nada. oo vessassakaan mitään. Mitä vessassa on käsipaperia jäljellä. Mä oon ihan rehellisen hämmentynyt. Mikä apokalypsi tää on? Ei kaikki ei pese käsiään. Sen takia ne leviää nää Tää on taudit. zombiapokalypsi. Tää ei oo paskaa apokalypsi. Ei tarvi pyyhkiä kunkkua. Ketä me odotetaan? Ai se tapahtuu aina baareissa yhden aikaa yöllä. No, Odotetaan. No, muassa. onks kaikki nyt kehis? Joko mennään? Onks Hannu pelissä? On. Okei, hyvä. Yes, no niin. Wololo, potenssi 10. Tuolla kai... That's a lot of Wololo. Jääks joku vitun Francis? Ei jäänyt. Menkää vaan. Kukaan ei jäänyt. Ketään ei jätetty. Vulkku. Noniin. Alku hyvä, 10. Sitten jatka. Me melkein sain Francisin jäämään sinne ylös. Hyvä, voitit botin. Älä nyt, sillä on hyvä sihti. Mitäs? Mulla sen sijaan ei ole. Ilmeisesti. No, ootko no niin, no et sillä sinä kuole. No niin, nyt on kyllä ihan super paras pyssy tähän meille. No niin, mitä kuka mä oon? Tuli ihan selkeä semmonen out of body experience. Fuck it. Voi Francis. Niko, onks sun mikki mutella vai kuususta ei kuulu mitään? Edelleen hakkaan päätä täällä pöytään. Miksi? Mennäänkö vaan eteenpäin? Mennään vaan eteenpäin. Onks tää se suunta? Tuolla on heite. Se on kyllä väärä suunta. No mut siellä oli heite. Se ei tee sitä suuntaa yhtään oikeammaksi. Niin mihin se meni? Spardar. Urdo. Takana on smokeri. Kylväin takana. Mä en näe mitään. Takana. Siis se onko se Ai, nyt on hyvä, nyt on hyvä! Kiitos, käännyin ihan katsomaan. Nyt on hyvä! Oi pojat. Zoop da whoop. Pulse help. No help! Sen help. Ja minä kun No ajattelin, että näin. jos pelaisi jotain muuta kuin Dotaa, niin ei tulisi niin paha mieli. Väärin ajattelit. Tässä on niin. No joo. Jep. Kauankohan sen Nikon pitää hakata vielä kaalia pöytään? Kuulostaa SS vähän siltä, että jälkeen loputtomiin. Tilaa, niin eikö sitä peliä voi sinne siirtää? Nyt ei ole enää kyse mistään siirtämisestä. Nyt tää on henkilökohtaista. What? Eli siis toisin sanoen se on jossain seivaamassa jotain jakkia vai? Ei ihan kylmästi siis tää Steam on nyt vaan pistänyt itsensä silleen
niin jojoon, että ei oo enää hauskaa. Okei. Määrittele jojo. Mulla ei muun muassa ole enää pelejä täällä. Tililläkään ei pahaa. Siis asennettuna vai ylipäänsä? Asennettuna. No, se on sentään ihan ok, kun sä voit sanoa sille, että sä reskannaa ne kansiot. Se on varmaan nopea homma, kuulostaa aika. Joo, ihan se. No. Kyllähän voit vaan sanoa sille käske installoida latsia. Sanoit, että minne asentaa, sit sä katsoo, että kato, täällä on latsi jo. Joo, tää just nyt tekee Discovering Existing Files. Joo. Löytää uusia maailmoja. No can do, 7,5 gigaa. Kiitos. Joo. Discovering sexual identity. No can do. 7 gigaa tarvii. No, Nyt mennään executive-päätös. No mene. Meni jo. No niin, menit. Mennään tänne, älkää mennä sinne. Joo, näillä jää. Oli limaa. Kaverinkin hait sieltä matkalta. Vaihtoehtoja. Mä olisin ihan yhtä huono sapesumasta tullut sit limastyy. Jätkät, älkää hommatko noin paljon kavereita. Me ei tehdä niillä mitään. Limaa ei vaihtiksi. Shh, only go now. Noniin, voidaanko me jatkaa matkaa? Täällä on limaa, Timo. What? Vähemmän intoa nyt. Ei ole vähemmän intoa, vaan enemmän intoa. Vähemmän intoilua. Mucho gusto. Moi Rynnä. Hei Rynnä. Täällä on takana savusta. Ai, niinhän on. Voitteko nyt mennä vaikka muualle? ei itse asiassa voida. Sä sillä sopivasti näyttäydyit meille. Oli lifti vaan päälle. Menoks. Jätkät löi oikeesti. Vähintään. Mä jäin kyydistä. Nyt kiipeä ylös, tossa onkin tikkaat. Joo, ne on ylhäällä. Ne tulee alas ihan kohta. Ja Gitterbuu ylhäällä, boomeri. Fit oli kyllä paska suoritus. No sut se tässä sylkästi eka, että eikö siis tönästi eka. Hei, mikä vittu tässä on? Joku chargeri. Mä en pääse irti tästä vitun putkesta. Boksit ja kaikkea. We gotta get out of this pipe. Minä menen tää raivoilemaan takaisin lattialta. Mikähän se suunta nyt on? Alaspäin. Eteenpäin, can't stop, won't stop. Täällä olikin tikkuneita. Kuka ei kertonut mulle? Them windows. Rynnä. No. Ei! Hyvästi. Ei mennä tonne, mennään tänne. Ei enää. Pistoli, haulikko. Automaalihaulikko. Aha, se on mennyttä. Hyvä. Se on mennyttä. Hyvästi. Joo, se on mennyttä. Nice. Rynnä. Spit. Minä en osaa. Vittu kaikki. Voitteko vittu painua vittuun? Sori. Saatana perkelee. Voitteko painua sinne? Saatanat perkelee sen. Mennään eteenpäin, hei. Mennään. It's all good. It's all good. Pitää ampua miehiä, Yksi tyyppi kuolee. Tule nyt, Joona, tule. It's all good. Joona. Ammuksia, en Yksi pääse. vaan kuoli. It's all good. Nyt mä kuolen. Älä kuole. En osu. Olen jukattu. Et No ole. vittu. Ai niin, ne oli ne haulikot. Haulikot kaikilla. Tarvitsen lisää haulikon ammuksia. Sitten voidaan jatkaa. Ai saatana, me ei voida jättää tätä Francista, kun tästä tuli pisteet tuolla tiimille. Täällä on KK. Otan KK. Ota. Minä otan edelleen haulikon, koska kaikille. Voisiko tuon Francisin vaan potkia pois? Niin no.
Ai! Ette... Kirjoitus bolshevikit, kuokaa. Tulehan sieltä. Hukkajukka jossain teidän takana. Ja edessä rynnä, ei jaatana! Kiitos. Hey man, that's not cool. Tässä Vielä yksi askelma, niin olisi ehtinyt tarpeeksi lähelle. äsken tässä miettiä paketointia. Taisi herätä siitä, että olisi saanut kaikki Survivorit Chargeriin. Se olisi ollut aika hyvä putki tossa. Täyskaat. Noniin, tulkaas. Ai, minä olen jukattu. Täällä on myös spidery. Olen ongelma. Ai jäbä ei kuollut siihen. Teippaan. Paska. Thanks a lot. Noniin. Nyt ei mene kyllä vahvasti. Sit alas. Mikä täällä kaukasuuksessa oleva Hunter on? Kaukasus. Joo, meillä on Hunter, joka on kaukasuksessa. Varmaan Se Francis. siellä, kun se jumittaa siellä, siis niinku kirjaimellisesti jumittaa. Se ei oo Fucking liikkunut stoner. sieltä oikeesti mihinkään niinku... Se on siellä jossain päässä. Timo. Hyvä. Harri, hei nyt. Täällä nää. Räkäsin sieltä ylhäällä. Noita. Kerro noita. Halping. Mitä niin muka? Ei. Mihin mä hukuin? Heitä piipu viimeisen tekona. No mitä vittua, mistä näitä vielä? Ja. Ja gut. No ei vittu. Se oli hyvä. Ai jävä niinku nappas Au. noidan. Yes. Et vittu vie sitä jätkää. Miten Hunteri liikkuu? Mitä? Tosi se on jää jossain tunnelissa. Chargeri. Oho. Mitä vittua, tää sulki mun pelin. Sinä et pelaa. No ei vittu. Denied. You have 6 friends playing Left 4 Dead 2 right now. At least you have friends. Voitteko tyyliin kuolla? Ei, kysyttävää. Piri toimii. Jos meikä granaattiin. No, vittujen kevät. Will! Ei! Oli siinä. Oli joo. Yes. Hyvin kopattu. No ei se mitään. Ei me tuohon olla pääsemässä. Katsotaan. Onhan tässä vielä Hyvä, jos 20 saa lähteä pois tuolta huoneesta. Et taida kyllä osata lähteä. Voidaan Teidän aina olla varmaan tosi nuolemaan huonoja. persettään sinne. Ei se Vai mut ilmoittuu nylkyttämään takas jotain peliin. pöydän jalkaan. Ei Francis oo kissa. Tämä väliköstä huonosta amerikkalaisesta sitcomista. Oh Francis! Sen kun vaan joinaat. Miten? No, vaikka klikkaa Ota jotain Francisista meistä. ja join game. Mä oon pelin sisällä. Eikä. Mistä? Tuolla. Nyt mä oon Francis. Billy on tällä kertaa sekopää. Will. Oh no. Will's here. Will. Joko saa rallattaa. Mistä tästä noita sprayattiinkaan? Onkohan mulla Teillä. Tee niinku tag. ei ole mitään ladattuna. Hyvä. Mulla on ollut toi sama Dr. Fetus nyt ehkä 10 vuotta. Ehkä ei niin pitkään. 5 vuotta. Mulla on ollut Mongosu varmaan saman verran vähintään. Joo, silloin kun oli suurin hauska tämän parissa. Kyllä. Enää ei oo hauskaa. Mennään. Mennään. Ei oo tapetaan hauskaa, kaikki. on vaan On vaan Jesse. On vain loputon surullisuus. Oi Bill. Älkää ampuko Tuu minua. Bill katsomaan ulos, mitä täällä on. Joo. Voin suositella. On hyvät Tossa- näkymät. I heard it's fun outside.
Nois. Kyllä. Noniin, ja sit mennään ja älkää ampuko huoltsikaa. Noniin. Ei. Noniin. Kuten Get into soup. me voidaan aina olla tosi huono. Voi Bill, sä oot niin hullu. Yes. Noniin, perää. Ding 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 ding. Isoja pisteitä. For massive damage. For massive. Ai. Yes. Ei vittu, mä en osaa. Noniin, ja eteenpäin vaan. Alas. Joo. Otin KK:n. Mr. Ja muuttu. Otin Harrin kysyttävää. Olen Hunterissa täällä ihmiset hyvät. Boomeri. Mä roikun kierrässä täällä. Voitteko nyt? Miks mä latasin? No joo, mä Siinä on Jukka. Voit sä? Et sä voi. näin. Ei! Juokse Vieli lapsi. Juokse kauemmaksi. Pille kaamaan nyt. Ei! Boom! Nice. Kyllä tää alkaa toi boti handicapi niinku alkaa näkyä aika pahasti tässä vaiheessa. Kyllä. Nami. Jännästi Miten meni pääsen noin liittymään niinku teidän omasta peliin. fiiliksestä? Oliko et pääse? Toimiks sulla nyt Connection kuitenkin? failed after 10 retries. Sulla on joku portti suljettuna. Mun mielestä voidaan kyllä melkein vetää suoraan uutta kehiä vaan ja jos Niko pääsisi siihen mukaan. Mä lähetin Nikolle kutsun. Ehkä se parantaa kaikki haavat. Olen latausruudussa, näin teidän nimet tuolla Starring kohdassa. Loading palkki pysyy 2 senttiä pitkänä. Vähän niin kuin pippelini. Jonkun oli pakko. Jonkun oli pakko, kyllä. Kyllä. Kaikki ajatteli sitä. Low hanging Mä fruit. kyllä Viime näkemästä. mä oon niin naivi, että mä en kyllä tullut ajatelemaan tota. Ennen kuin joku sanoi sen ja sit se oli hauskaa. Mut vasta silloin. Fun was had. Yllistäkää, niin näytän 2 senttisen. Vanha kelpo. Oh well. Oh lord. Voi lyijynenä. Saksan Muistan käyttäjä nimi Dogon myös harrastaneen tätä hyvin vilkkaasti. No, tuutteko te joskus kaapista ulos? Mä tuun ulos nyt. Minä en osaa. Et osaa. Ihan hyvin hypätty silti. Mihin tyypit jäi? Ei, mä en saanut sitä sinne limaan. Täällä on kavereita. En saanut. Eikö sulle kelpaa kavereita, Jouni? Ei, mä ajattelin, että mennään tällaisella Blitzkrieg-hengellä eteenpäin. Paska jätkä. Kavereita. Nyki vähän jänskasti äsken. Jäi Me- seinään kiinni. Vielä, ei kun hetkinen, hei, tässä. Joo. Erittäin hyvin ajateltu siellä. No, mites Niko? Eikö palkki noussut vieläkään? Oh no. Iso easy. Nyt oli kyllä helppo. Ketterspuu. Tiukasti aloillaan ja... Ai, nyt sattuu. Miten sä pystyt meidän valon näin paljon? Oliko huono pornoelokuva? Japanilaisesta. Lonkeroita, Sillä on palkkeja. Vitusti smäidää. Oisko joku ampunut vitut zombit? Ei jumala, tehkää Se on jotain. sun duunis. No kun mä yritin vaan nostaa tätä saamarin kaveria. Vittu. Ei.
Ei vittu! Jouni, älä jää sinne. Pakko jäädä. Ja mä tykkään kylpeä tossa paskas. Näköjään. Syytämä siihen, että Francisilla on bukkaketti. Oi, sieltä tulee laakkamies. Boomer takana. Pakko saada. No niin, voitteko... Ihan pakko teipata. Ewing. Teippaa nyt helvetti. Noin. Jaha, Oi vittu. Ai. kaivis. Ei pelastakaan, sori. Tehkää jotain. Siellä on noita hissin vieressä. Ystävä. Oho. Hyvin hypätty. Minne sä hyppäät? Voiko sä niinku... Kuulen Blord ääntä. Joo. Se on jossain tuolla. Tossa on Adre. Adre kyllä kelpaa. Tästä pääsee läpi, mennään tästä. Okei. Ja mä otan noidan. Näköjään. Mitä helvettiä tapahtuu? Mä en osaa! Vitu sänky. Kiitos. Ai, mitä helvettiä? Ja olen Smokerissa, alfa, raivis! Alfa. Voit sanoa alfa-huudet, mitä tapahtuu. Alfa huudettu. Vituja tapahtuu. Jaha, Jone menehty. Voisiko joku painaa hissin? On painettu jo. Hyvä. Siksi tämä paska myrsky. Ai, antakaa mun vittu teipata. Voitteko vittu kuolla? Tehkää jotain. Ammun. Kelpaako? Hissi päällä jo. Hissi on kuulemma päällä jo. Tuossa on heitä! Joona, ota heitä! En näe. Se on sun takana. Missä? Tässä. Hissi on auki, tulkaa hissi. Hissi on auki, olen hississä. Oi paska. Ei, saatana. Tule hissiin. Ai saatana guut, vaista guut. Se Se loppuun oli se hyvä lähtee kyllä liikkeelle. yritys, mut... Oli, raivis teippaa. Ei sulla teippiä, hyvä. Ei oo enää. Mä voisin, Pitäisi tässä on sulle yrittää päästä Adre. kauas nyt, että pääsis kyytiin. No nyt. Oh no! Mun kuditkin aika lopussa. Sieltä tulee naurava hissi. Mother mercy. Ei kuulosta kyllä. Mistä noita saa? X. Koska, X. niin. Xstä jo ainakin jotain. Se taitaisi olla kans ehkä. Tetasta tulee noit komentoja ja Xstä tulee tommoset yleistä. Ulos! Ulos. Taisin sen arvasta. Hue. Kaikki silleen nätisti nipussa siellä. Kyllä, se oli ihan hyvä yritys. Jos olisi tullut hyvä follow-up vielä, niin se olisi ollut aika paha. Rynkkymaassa. On muutakin kuin... Ei tänne. Auttakaa Fuck. Ei tänne. Rynnä. Ei vaan. Hyppääjä. Mitä näitä on? Mä en näe mitään. Jaha, ystävä. This gonna be good. No disco. Ai saatana, kyllä on disco. Saisiko minä ylös? Ylös, kiitos. Oh, Joona, help! Nope, no help for you. Fair enough. Lankomaa doctrine. Can I have a hearty dose of nope? Juu, saatiin hyvin harti. Ai, nyt taitaa olla siinä. No, katellaan jos päästään edes hissille asti. Nee. Ei ollut yhtään tankkeja vielä. Ei oo muuten ollut Ei, totta. niin, totta. Ei oo kummallakaan puolella ollut. Niin mitä? Menee niin hyvin, että... Onks nyt että Niko ei pääse joinaan vai? Jep. Ilmeisesti. No, pitäisikö me pistää uusi peli pystyyn? Sitä voitais kyllä kokeilla mun mielestä. Tietenkin joukkueen alakynnys saa päättää tässä vaiheessa. Harri oli ilmeisesti puolesta. Totta kai. Minun ei. Alright. Paskaksi vaan. Jep.
Laittakaa call vote. Kumpi tässä nyt... Return to Lordi. No niin. Suflataanko tiimit? Joo. Kyssäriä naamaksi. No. Niin. Miten se vaihtuu? Plus character. Random. Minä käyn nyt WC:ssä. Oho. Peacepeak. Mä käyn kanssa pissalla hakemassa kaljaa. Pirppi. Pir. Jokohan sitten olisi kiva. Ei. Hyvä ekko sulla ainakin. Joo. Jaa, miksi mä oon joku tyyppi? Ei. Tainnut painaa nappia. Noin. En mä painanut mitään nappia, mä käyn kaljaa. Kylläpä nyt kaikuu. Jaa. Johanna laittoi kuulokkeen näköjään. Juutalaista varuudessa. Tai se. Tulis meille joku huoltotauko. Joo. Us Ober. Jahas, mekö ollaan nyt kaikki täällä läsnä Jumalan huoneessa? Kyllä, mitä mä oon todistamassa? Ilmeisesti Nikon onnistunutta multipeliä. Ja Johanna kaikua. Kaavita kromia hampaisiin. Joo, kelpais. No, laittakaa sitten vaan itsenne valmiiksi. Hetkinen, mitä sä laitat itseänsä valmiiksi? Vote to start. Start to vote. Mulla on harmaa, mä en voi tehdä mitään. Jaha. Kuulostaa lupavalta. Mulla on vaan choose character. Invite friends ja leave this lobby. En äänestä. Sua ei ole valittu äänestämään. Hiljainen yhtiömies. Ai, 4 vastaan 4. Nyt on aika tiukka huote. Mikäs tää on? Ai niin, vois muuten vaihtaa ton Gambanian, oisko suo mitään? Voi veljet, käy. Vanha Lankkumaa. Lankkumaa käy aina. Tai en mä tiedä käymisestä, mut siis. Aina voi olla pysähtymättä lankkumaahan. Kuka täällä kai? Johanna. Silloin. Ei mulle uusi headsetti. Potetkaa starttia. En voi painaa, on disabled. Lohistavaa. No sitten minä painan starttia. Anna En palaa. halunnut käyttää mielivaltaa, mutta käytin. Mielekäs valta. Tähän se demokratia aina joskus ajautuu. Siellä on Raivis, Harri, Jouni, Joona. Kiintiö Sassy Black Woman. Kiintiösasi. Täytyy sanoa, että mun latausjuttu on edelleen 2-senttinen. No niin, on minunkin. Se ei tää mun mielestä mene täyteen vasta kun se on valmis. Tää ei oo mikään niinku dynaaminen loading screeni varsinaisesti. Mun lataussentit on jotain 15 välillä. No mulkin just nousi kyllä. Iljettävää. Hitaasti tässä etenee. Oho, nyt ollaan 80, 90. Mun palkki on ihan 5/5. Joo, täällä kans. Would load again. F5. Jone, mikä meillä on strategia? Ammutaan kaikki. Mutta siis tämähän on ihan uskomatonta, nyt kun on tällainen isompi näyttö, niin tässä jopa näkeekin ihan mitä tuolla reunalla tapahtuu. Oho. Hyväds! Totta.
Isompi näyttö. Mitä siellä on tullut ostettua? On ajettu rautaa rajalle. Ei vaan siis tää oli se synttäri. Siis joo, täällä on ollut rautaa rajalla kyllä jo niinku puoli vuotta, mutta sitä ennen Johannalla oli se vanha kunnon 5:4 näyttö. Lolkut. 2 kappaletta sellaisia, muistutaan. Before times. Good time. What the hell? Ai saatana. True, he was a zombie. Zombie hours. Tampi. Nick, mitä vittuu? Hei! Jävä tyyli ampu pilootin. Joo. Kyllä. Jätkät liikku, niin tää alkoi. Let's go, motherfuckers. Motherfucker. Siellä on vielä se savustin sit tuolla takana. Mitä? Kuka jäi taakse eikä sano mitään? Raivis. Jaa vituiksi. No, tehkää jotain. Rois. Kiitos. Hyvin tehty. Death intensifies. Kyllä. Vähän kans murderointi selkeästi. Mulderointi. Ai se. Mulder. Moro en osaa. Vieläkään. Rynnällä noin kaukaa. Aina saa yrittää. Vaikka se tässä maailmassa kuinka hankaloitetaan. Yritysvero alemmaksi. Nice! Toit vähän liian lähellä, niin me ei voinut paunata. Mua savustetaan. Se toi vähän lohtua elämään. Se oli kyllä erittäin nätti keila. Mä kattelin vaan kun 3 tyyppiä lentää, se oli kaunista. Ai niin, sä oot nykyään hyvien puolella. Kyllä. Pahuutta vastaan. Nykyään Harri on pahojen puolella. Mä oon jo eellä. Moottorisaha. Harrilla on moottorisaha. Tehkää Harrille jotain. Onko Harri myös päissään? Kuulostaa ihan mökiltä. Varokaa! Mikä vittu? Ai tossa on toi penkki. En mä tiedä tossa on penkkiä. Saatana. Tässä oli toi trikki. Virhe. Jukka. Ai. No niin. What the hell? Guess what guys? Pain nappulaa. Hick what the nell. Taas jäi johonkin seinään jomiin. This gonna be good. This ain't gonna be good. Apua! Tää on kuolemaksi. We're gonna be good for this place. No, mihin spawnaa tää? No vittu! Anteeksi. Puhuttiin. No saimme 2. Mitä? Saimme 2. Sait joo. Tehkää jotain. Ei. That's nice. Jukka. Kommunit teki mulle palveluksia, että tönäs mut kauas yrjöstä. Lautta täällä. Melkein. Hypätkää sisään. Hypätkää keittoon. Nice! Nice, sinne meni raivis. Nyt on hyvä. On. Mun ruudusta ei edes näkynyt, kun se oli mustavalkoisena. Hyvästi. Tulkaapas tänne. Ei. Bro-tip, jos on mustavalkoisena, niin kannattaa vaan hiilata asa. No sitä mä tein, sen takia mä seisoinkin siinä Asia. paskassa. Menkää lauttaan. Fair enough. Mä oon lautassa. I cannot believe you just shot me. Vittu, tässä piti taas niinku ylittää tää jossain. Eetä painamalla. Miten mä päädyin tänne? Totta. Miten mä päädyin tänne?
Ice Spawning-moodissa, jos hyppää veteen, niin kuolee uudestaan. Joo. Kyllä. Joo. Haamut ei osaa uida, come on, ihan selvä juttu. Elementary fucking Watson. Kai se pitää tietää, että haamut ei osaa uida. Dickens! Kato. Ai vittu! Nice. Mulukus saatana! Joo. Mennään loppuun asti. Vasemmalla spitter. Joku inertia heitti mut pois siitä lautalta sinne veteen. Halp! Perkele! Ammus loppu. No, oi. Can't stop here. This is Jone menuks. Tano ääni Lennox. Höhö. Ei mitä tapahtuu? No. En saanut Juokse, jätä molempia. mut tänne. Yes. Kyllä. Jätä mut ja juokse. Hyvästi! Spitteri takana. Kuole nyt perkele! Siellä on smokeri. Älä turhaa pelasta mua. Jätä mut Pelasta. tänne. Pelasta se. Smokeri. Ammu se. Pitää ladata. Kuole nyt perkele. Ei oo Se ma... myös- Nice! Mulla on kaikki. Mene sinä kaunis äpärä. Vittu, että se on sitkeä. On todellakin! Juoksee kaunis lapsi. Bill on täällä. Juoksee No! kauemmaksi. Älä käänny, Joona. Älä käänny. Jukka tulossa takaa. Älä käänny. Luota, No nyt niin. Jukka Älä käänny. Älä vaan käänny. Hitto, se oli kyllä hieno väistö. Kyllä. Oli joo. Näytti täältä leffakulmasta tosi hyvää. Tykkäsin muistas mun jahtausepisodista. Hyvin juostu. Kyllä. Kyllä. Huhhuh. Voi Aikas voi tappaa muna. kavereita. Kyllä. Joo. Aina. Täällä on friendly fire. Oi hitto, sit pitäis yrittää suorittaa sama ite. Niin. Mä haulikot kaikille juoksujalkaa. Hetki pieni. Push your running foot forward. Ehkä mä en ota silti haulikoita. Toisaalta Don't shoot the fronts. Ei saa ampua lumpeita. No niin. Ai haulikotko? haulikot. Haulikot kaikille. Ai Saako jo kaikille. vololo? Ollaanko me valmiita? Ololo. Skop. Vololo. Jolo. Jololo. Jolonsaari. Frentiä vaan. Takaa tulee rynnä, antaa olla. Jololauluja. Zigzag. Oi joo, antaa olla. Motherfuckers. Tuolla on böömeri. Ei, kieli. Perkele. Noin. Freeloading. Reloading. Joo, kiltti aina Sons of ilmoittaa. bitches. Älä nyt vittu, hunttaa ja takana. Ja rynnää. Moikka! Miks tää ei toimi tää? Täällä on nurkassa tällainen ikävä asia. Pitää olla kyykyssä. Mä olin kyykyssä. Se pitää lataa se eka. Ladata laseria. Malesiaan. Mistä Malesian paikasta johdossa. pitikään laittaa Oikealta sen tulee joku lappu päällä? spitteri, mulla antaa sen olla siellä. Pärnärgyy. Burning good shit. Älkää ampuko hälyautoa. Onks täällä sisällä? Palava Oi! Otin juttuja, mä menen painan Heitä. nappia. Heitteen tonne mestoille. Me olen talossa sisällä. Painoin Kyllä juttua. suunnata. Yes. Siinä oli joku kielekäs tyyppi. Ai, olen kielissä. I know tongues. Kunhan et kuoleman, niin kaikki on hyvin. Joo, en. Aletaan limaa, ei pääse ylös. Ai saatana, Hunteri pihalla. Kuinka pihalla tuolla? Ihan pihalla. Ei! Oi hyttö toi lähellä. Oli ihan hilkalla toisessa oli Jessen mukaan siitä. Menikö se veteen? Jep.
Olin hyvin lähellä tosiaan päästä totaalisesti hengestäni. Ei! Ai saatana. Paljon näitä vitun zombeja oikein on. Kieli. Kiitos. Ai, nyt olen ongelmissa. Ai, kiitos. Oispa Lautta lähenee. Punttaa. Kumossa meitsi on tontti. I am plot. Olen kielissä. Rynnä. Giorgio? Lautta. Nyt mennään lauttaan. Kieli! Ei! Joo. Olen maassa, voisiko tulla sinne lauttaan? Tallinnan lauta tulee, oletko valmis? Ammut toi. Spit bullshit, nyt lauttaan äkkiä. Noniin. Niko lauttaan. Painakaa nappia. Hankoon. Kyllä! Helsinkiä pakoon! Kommuniteetti mua päässyt. Saisiko sitten ylösnousemuksen? Kiitos. Kattokaa tuolta oikealta, se on maaselkä. Jep. Minä vähän hiilaan itseni. And by little I mean a lot. Missä minä olen? Hangossa? Kudit olis niinku ihan jees. Ketä mä oon? Kudit ois kyllä jees. Kudi. Kudi. Kudit ois jees. Gigakudi. Kudit ois jees. Gigapuddi. Eiku gigakudi. Oikealta tulee boomer. Sounds like it. Ai, rynnämies. Vale. Sit jos näkyy aseita, niin... Siinä on gittespuu. Täällä on... Pillerit ja kirves. Otin kirveen. Tibautta kirveen. No, ei ollut, tiedätkö, silleen kuteja, niin piti vaihtaa johonkin toimivampaa. Joo, mennään. Seriously. Tyrjus. Joutuuko kukaan sen kieleen? Ei. Hyvä. Ei. Jukka takana. Juu. Mulla on se, tai siis no joku mulla on. Joku kutonen. Täällä on chainsaw. Joskus pitää vierittää. Täällä on täällä on ammoa. Mulkku! Mulkku! Jätkät, tulkaas nyt penkomasta sieltä. Vähän lisää luoteja. Smoker's got him. Joo, täällä talossa on sitten toi SMG. Boomer myös. Täällä on sit Jukka. Boomer meni jo, älä ota Jukkaa. Perkele. Niko ylös. No. Ylös! Et ois tommonen. Täällä on pilleri. Ei oo. Täällä on pesari ja SMGtä. Olkaa hyvä. Sit saa jatkaa. Ei oo pesari. Kuka? Jaa, smokeri! Sais! Halp! Muistakaa ehkäisy. Halp! Ampukaa nyt vittu! Ne on koko ajan! Jos! Au! Ai, olen maassa. Sorry. Mitä? Olen myös guussa. Tämä ei tunnu hyvältä. Vielä on tosin kaikki ihan jees. Voitko olla tyyliin lyömättä? Ei voi. Missäs täällä on noin? Au. Jukka hoidettu. Siinä on piippu. Heitä piippu. Jesse, älä. En. Hyvä. Smokeri takana päin. Ja noin. Timo pillerit. Ai, seis. Oota. Mitä? Ei. Pillerit otettu. Hyvä. Missä on tikkaat ylös? Tässä. Yes.
Pelasin harmaalla. En ole enää. Hetkinen. No ja turhat tikkaat, koska tässä on tää... Väärä. Mitä? Mihin sä meet? Mihin sä meet? Eiks mä mene oikeaan suuntaan? Et. Tänne päin. Kato perkele. Stay on the walkways. Mitä nää lankkuväytyt menee? Boomeri! Ei enää. Okei. Boomeri on ihan paska. Kieli! Kieli! Roikun kieles! Jukka! Oho, sitten joo. Tänne näin. Mihin vittu mä oikein törmäsin tossa? Ei siinä ollut edes mitään. Tiiä. Höp! Kieli takana! Ai, sain Hunterista. Ja näin. Voisiko joku ampua sitä? Ei voi. Niko. En tiedä kuka se Hunteri oli, mutta hyvin pelattu. Joo. Thank you. Tässä pitää tietää, että Hunterilla voi hypätä heti, jos vaan pääsee pois. Jep. Tai Sulla heite! Hyvä idea. Sumenee. No. Aha! Mitä tapahtuu? Turbaani. Niko, ota. Ei no ei, elä ota. Ai, Timo on jo eellä. Joo. Siinä vaiheessa mä menin harmaaksi, mä ajattelin, että fuck this shit, mä menen hakea pisteet. Niin se juos. Nössö. Et edes viittynyt viimeistellä. Ai niin joo, pääsuunta. Tämä vaikuttaa GT-tauolta. Oi vittu, oispa GT-aineksia. Au. Ole hyvä. Se sattuu. No mitäs? Miettiiköhän? Mulla ois ollut pillereitä. You gonna die. Ja ainakin jos mä avaan oven, joo. Tuu Timo pelastaa sun kaverit. Mulla ei oo kaverit, sori. Tuu Timo ulaskäymään. En mä taida, ei oo niin kaunis hyvä. Timo, mä just näin tuo ulkona, ne kyseli sua. Ei mulla oo kavereita, unohda se. Kaikki muu on valhetta. Oblargarg. Urvivelpyynys. Ai. Joo. Takkee. Mitä helvettiä, miksi me ollaan taas survaivaamassa? Lopeta. Mitä? Teillä on paremmat pisteet. Harri, älä. Haulikot kaikille. Että haulikko jossain. Ai haulikko? No täällä on taas niinku haulikkoa tarjolla. Millainen ase se onkaan? Plus sehän... Spas. Niin, spas. Tää kumminkin toimi aika hyvin tässä viimekin rundissa. Jesse, ota kitti. Ota kitti. Okei. Jävät voit ottaa kyllä pistolirundi. Voitte säästää kaikki aseet seuraavalle kierrokselle. Joo, tää kuulostaa helvetin hyvältä Pelasta idealta. puuttuisikin, jos tässä pelissä olisi sellainen mekaniikka. Is it can be vololo. It is. Yes. Is it can, yes can. Volo. Volo. Olo. Jolo. Jololo.
Pennumaat fail. Jaha, Underra. Ai! Mutamiehiä. Putangman. Jokin vielä. Täällä on kirvestä, täällä on heitettä. Smokeri takana, smokeri. Jaha. Mites ne M16? Mitä? Meillä on tupla pistoli. Mitä sä taas? Harri. Harri. Harrille kävi. Joo, Peli kaatu. Au! Au. Oh no. Oh no, joo. Oli Ai saatana. Minua ei tullut haittaava. Ai jumalauta. Pikkasen haittaa kyllä. Noniin. Tässä on kives sitä No tarvitsevalle. vittu, Ei. My name is Mud. Mä halusin vaan Ai! ystäviä. Ei Ei, mä menen takaisin. Mä halusin Harry! Noppi! Mene nyt. Aika sopiva tommonen kulma. Tai siis suora. Ops. Mä en oo kauhean hyvä tässä. Ei se mitään, ei kukaan muukaan. Ei, mut kun mä aina ammun kaikkia muita. Tervetuloa kerhoon. Joo. Tervetuloa kerhoon, täällä on ihan hirveetä. Täältä saa... Kerho on paras. Tervetuloa kerhoon, meillä on hauskaa ja leikkejä. Tuo piti ottaa, mutta en mennä sua sitä. Underra niskassa. Aha. Minä otin taas rynnämiehen. Mä tykkään vähän hieromnusta lihasta. Vittu, vaikea puhua mitään. Mugullu. Mulukku. Älkää nostako Timo, että tarvii levätä. Heitän heitteen. Nyt on vähän semmonen fiilis. Yes. Erinomainen veto siellä takana. Kiitos. Noniin. Matka jatkuu. Ei. No kun siinähän se on se mun ase. Sitä mä etin. Mutamies, mutas mut. Täällä on heitettä ja juttua ja Mutan Clan. juttua. Bill on täällä. Jaha. Myöskin joku rynnä. Ja ja vittu. Joo! Olen maissa. Mitä helvettiä? Ei sitten. Mistä tää lima tuli? En tiedä. Tossa on boomeri. Voisiko joku ampua sitä boomeria? Kiitos. Jäbä tyyliin nousta. Ei, kun mä otan mutamiehestä tässä. Ai! Teip. Ai, voisiko minua suojata? Ai saatana. No niin. No. Noin. Nyt sitä spitteriä sinne. Ei saatana vittu. Moe. Oi! Rynnä. Ai saatana, ja taas mä otin sen. Mä tykkään näistä rynnistä, miten ois? Kielimies. Noniin, jos pääsit juostaa. Älkää nyt. How about that running, eh? Running is good, surviving's better. Olis tää suunta? Tämmönen näin. Tässä on joku pyssy. Siinä oli myös... Molo oli maassa, mutta... Siinä on myös... Agroa. Agroa, joo. Agronaliini. Avaan luukun. Avaan. Yes. Minä teen tyhmiä nyt. Kädestä kiinni nyt. Tyhmät. Noin, se tuntuu hyvältä. Au! Ai, mä kuolen nyt. Se oli hyvä. Missä te oot? Taas. Tossa oli Missä on tollanen. raiskauspilli, kun sitä tarvittais? Täällä on yksinäinen sankari. Mitään en myönnä. Oisko vaan pentäis sitten pihalle? Mistä reiästä? Täältä minun reiästä. Jaha, Ei pysty. juna meni sinne. Ei sitten, saatana. Sinne jätti.
Juokse! Punamylly. Jaha. Run my angel of music, run! Oli liikaa tälle. Oho! Mitä? What? Täällä on Pimu. Noin, no nyt. Ei se kaatunutkaan, se vaan katos. Se näytti kaatuneelta, mutta mä en pääse takas siihen. Come on, people, come on, get in here. Hey, get in here. Petti työpöydälle ja... Mitä? Fuck so off. Mitä? Fuck so right off. Super I can keep this up forever. Oh. What? No nyt. Miten mä pääsen takas? How do I shoot web? Where you all at? Vasta hyvä, että coachi täällä huutelee, where you all at? Missä jäävät? Kyllä. Mä onnistun painamaan kaikkea muuta. Minä pidin tästä moottorisaasta. Jos ois nähnyt jotain tästä kaikesta hienoudesta. Ois ollut kiva nähdä, joo. Mistä vetumme, kun ollaan safe housein ulkopuolelle? Mistä se löytyy? Jaha. Se ensimmäisen. Tipahdit pelistä jo. What happened? Left the game. What? RG. Johanna alt tampasi ja kaikki fukkas. Ei, minä en alt tavannut, vaan se räjähti se peli siinä vaiheessa, kun mä kuolin. Okei. Se heitti mut No, mut Meitsi kävi sama. Sit venataan. Hello, yo. Kattokaas niin pitkäikäistä ja hyvin Minäpä korjattua. tuli tääkin vähän hassuun muotoa. Not responding, ei pysty tappamaan edes tätä. No, What? kyllä se vaan kohta. Joko mennä? Ei. Mäkin olin pois pelistä. Niin olit. Saatte mennä mun pois. Niin. Miten se Much niin obliged. voilee siellä? Much oblast. Much oblast. Nytkö me mennään? Jäävät menee jo. Näköjään. Jäävät menee eikä meinaa. Ehkä vähän meinaakin. Ähä. Rynnä. Nyt vei pitkälti. Ai se et sinne? Juu, ei kukaan tee mitään. Tullaan. Heti kun päästään irti näistä. Minussa on kaikki. Ei ole yhtään mitään. Ei tarvitse auttaa. Tykkäsin, kun kaverit vaan juoksi ohi. Aha. Ai Harri jäi maihin. Joo, näköjään. Kyllä. Tiimi on täynnä nuubeja. Kus mä nyt oon? Kännissä. Ei kus. Ei miss. Kes. Hes. Hei mop. Ai sattuu. Väärää. Ei voi sattua. Ai että miten kaunista. Tulee turpaa kyllä aika kympillä. Joo. Reloading. Aha. Dead in the water. Nick, what the hell? Fire in the eyes. Olipa paska. Kehenkään en osunut. Ihan normi. Jengi saa tyyliin achievementteja. Jengi saa tyyli achievementteja, joo. Tää on tyyli 2010 All Over the Place then. Voi vedet, 2010. Good times. Vaikka tunnettiinkin Jesse jo. Kaikesta huolimatta. Kaikessa huolimatta. ei
Mä spawnasin vittu suljettu. Saatana, saako tässä tehdä kaiken itse? Joo. Mielellään. Pretty much. Joku ampuu mua. Joku edes. Joo. Sit päälle. Tästä pääsee läpi. Heti. Mä vedän piirit nyt. Juoksen läpi nyt. Jalkapäiseseen nyt. Come on! Miten mä voin jäädä tuollaisen kynnyksen Nami, nami. kiinni? Oi Mä oon aika pösö, mut silti. Noin, sä otit siitä kivasti. Mihin te jäitte tyypit? Noita. Joo. Latausliikkeitä kaikkialla. Mä enää muista mihin sun piti mennä, mutta ei saa haittaa. Mulla oli vähän samaa haahulua tuolla. Ei Jone bingo. Pienen juoksee. Ottakaa Lankoma koppi. doktriini. Jotka jää, niin jää. Perkele! Oi vittu. Voitko tyyliin lopettaa? Ei se voinut. Voitettiin pisteeltä erä. Yes. Tästä pääsee. Paitsi se bonusta. Itse asiassa hävittiin 25 pisteellä. Niin. 4 pisteellä. On Se vai yksi vittu. piste oli sitten bonuksessa. Fuck this shit. The shit is on. Näin jälkikäteen ajatellen tuo raketin heitin, tai ei raketin vaan granaatin heitin oli virhe. Raketin heitin. Raketin granaatti. Onhan se. Granaatin heitin. Onhan se. Rocket propellet grenade, ei kun. Jäädä tänne Spaceen istumaan. Haulikot kaikille, tää on tähänkin toiminut hyvin. Joo. Mulla ei koskaan ollut haulikkoa. Sä oot tommonen erilainen nuori. Tai yrität ainakin olla nuori. Jäbällä on ollut kyllä ainakin softarihaulikko. Ei todella. Ei kun minulla on. Ai näinhän se meni. Mulla on passi kaapissa täällä. Hyvänen aika. Netti winked. Ei oliks täällä jotain asioita? Ei oo mitään hyvää Ei ikinä oo ollutkaan. heitteitä, Eikö sitten mennä eikä meinata? Kaipa sitten. Jep, menee Weapon. No en kettaa. Täällä on Sperder-pannu. Cannot get into. Täällä on vihollistaistelijoita. Jätkät. Baby kombatant niskassa. Kombatantit pois ja tulkaa tänne. Ai. Hop. Ei. Siellä on... Noniin. Aha. Voidaanko me jatkaa matkaa sitten? Hiljaa, hyvä ja sillai. Ei. Vaan nopeasti jalkaa eteen. Siellä lentelee kun Spitter kattoja yllä. Siinähän lentelee. Siinäpä hyvinkin. Rynnä, älä jää siihen. No perkele! Älä ota sitä. Mä en ollut kato eellä. Ollut joo. Mä ajattelin noihin toisiin, mutta en ehtinyt. Toisiin bileisiin. Joo. Näin. Missä on tankki? Kieltämättä. Jännä, ettei niinku alkyynnissä oleville tuu tankkia. Ei tullut yhtään tankkeja vielä koko 2 erä aikana, Niin. mitä ollaan pelattu. Tai peliin. 360 no tank. Tuija se pois sieltä. No mä yritän. Älä jää halaamaan niitä zombeja. Jos tykkää siitä. Ne haluaa vähän rakkautta. Niinhän ne haluaa. Pari lipasta sinne upotin. Jaha, Lähet sitten sä on kuka keikalta halaamata faneja? Jukka Hetkinen, ja kuka Hunttaaja. ei noin. Nyt on asiat hyvässä jamassa. Jätkät, mihin toi oikein pingotti siellä?
Juu, elikäs morjens. Hyvästi. Ai. Niko, mistä sä löydät näitä tyyppejä? Tinderistä. Voi voi. Joo. Tukee nyt sieltä. Vittu näitä tyyppejä. Niko, sä tarvii paremmat filterit Tinderiin. No. Smokerin Tinder löytyy semmoista takertujaa. Röökiä palaa silloin tällä. Kittejä aika silleen... On, niitä saa syödä. Seksikkäästi. Hei, tässä olisi tällaista. Ai! Mä koppasin tämmösen. Incendiary. Kieli. Missä? Missä? Mä en näe mitään, mä oon kuussa. Puntteri. Jukka. Oisko joku vittu ampuu näitä paskoja mun ympäriltä pois? Ei, selvä. Ei kysyttävää. Millä ei ammoa enää? Olisiko täällä joku ase? Ota tosta incendiaryä. No jes. Noniin, jatkuu matka. Ei. Vittujen kevät. Pysy sinä siellä, Joona. No nyt mennään. Halusin vain halata. Salmiakkia sinä halusit. Jaksohali. Everybody needs a bosom for a pillow. Halusin vain paijata. Aseita. Paska ase, mutta onpa ase. Mikäs se oli suuntatunne? Jahans. Lower the bridge, I will. How do I lower? Here I lower. Noina minä loweraan. Oh shit. Ai, Hunteri. Jos. Mä tipahdin jonnekin joukkoon. Oo, tuu vaan ylös sieltä. En minä näe mitään, mulla on... Tankki! Tankki! Mikä? Missä? En mä tiedä, mä vaan kuulen sellaisen. Mutta silta on alhaalla. Voitaisko me jatkaa? Tässä on rynnä. Voitaisko me jatkaa? Maassa näin kestä. Tossa on tankki. Hyvästi. Ne jyrää meitin. Ai nyt on niinku lankkumaa properissa. Mä en oo varmaan niinku kertaakaan päässyt vielä tuuva monheeseen. Ai vittu, nyt oli properoitu. Nyt on properoitu mies. Fuck actual. Joo, on tankki. Minä sain vähän vauhtia siltä hyvästi. Tankki? Juu, tää oli tässä. Nonni. Interesting. Joo. Interesting. Joo. Vittu, että meni pitkä, että mä pääsin tankin liikkumaan tuolla, kun tää on niin saatanasti kiireilläkin ja mahdollista, niin ei vaan pysty liikkumaan missään. Tää jumin kaikkeen koko ajan. Semmonen pieni kärpäsen kakka siinä. Sellaisia ne panssarivaunut on. En ois niin läski. That's ableist. Scratchers here. ATM. Fast cash. Is all good, can we go? Noe. Someone say fat cash. Mad. Harmi, et nää... Lataaks joku vielä laseria? Ei osaa nauraa. No siitä Wololo kehii. Wololo huudettu, mitä toimitaan? Sinä et tee sitä, mitä minä teen. Wololo? Gaidittelee Hei! Hyvä. Minua on jukatettu. Jukka Palmu. Kellä on hyvää sipsiä? Jessellä on hyvää sipsiä. Sori. Ei mitään. Oispa Sims Boo. Oispa.
Hei, mulla on nachoja. Voi veljet. Nachoja on täälläkin. Tule. En pääse. Toi on tekosyy. Sä et vaan yritä tapes kovaa. Jakamaan nacho mun kanssani. You're killing me. Softly. Ihan vähän vaan. Hardly. With shotguns. Killing me softly with shotguns. Oho. During my whole life with shotguns. Eiks tässä vielä tää oikotie? Riippuu mitä ajattelee oikotienä, mutta... Tämä. Onpas hazardia liikkua. Onpas hazardia liikkua näinkin myöhään keittiössä, kun vittu se on nykyään pöytä, niin mä kävelin pöytää päin. Myöhään päissään. Apua. Juu, ihan päissäni. Joko mennään? Ei. Miksi tonne alle mahdu? Siellä on rynnä. Sun pitää tulla se toista. No ei, minä en tätä rynniä nyt. Siellä on limaa. Ai, mikä jotenkin mä jäin limaa? Etkä jäänyt. Tuo mies tietää, sen nimikin sanoo niin. Ottakaa joku health kitti. Mä otin. Hyvä, mennään. Mä haluun healthia tota. Okei, mennäkään. Teen sen. Niin, Jone keuli siellä. Voidaanko nyt mennä? Mä oon puolueen etulinja. Joko mennään? Mä en tiedä mihin me mennään, mutta mennään et silti. Tulkaa nyt. Puolueen linjojen edellä. Vanguard Party ja niin edelleen. Party on, Wayne. Party on. You beautiful Mistä bastard. tulee Jukka? When in party, do as romance do. Kuulen tankkimusiikkia. Mä en kuule mitään. Boomersin 3. Takana. Vasen. 3 limassa. Tehkää jotain. Mä sain ainoa limattoman miehen. Nice. Joo, mä tuun, Harri. Odota perkele. Oi jumalauta. Loistavaa. Kuka siellä katolla on? No johan olet tuolla jukat, saatana. Nouse nyt perkele. Sattuu naamaa. Jumalauta, että tökkii tämä. Tervetuloa. Tämä on lankkumaa. Ei, mikä on tämä? Otappa. Ei perkele, älkää nyt. No, et käänny. Se on maassa. Menen virtsaamaan. Kyllä. Ihan hyvin niinku tasoissa ollaan vielä, tai siis niin. Joo, ei tässä niinku... Perseestä. Ei tässä niinku perseestä. Ei tää vielä ihan vittu peli oo. Paitsi et... Tää on finaali. Oh. Totta. Lankkumaa olikin 4 settiä. Plantation. Plantagen. Plantation. Oisko M16 päivä tänään? Plantage. Ai jaa. Plantage point. Fine. Jolta jää kittiä, kun mitä? Mä en oo vielä paikalla. Jaa. Sulla on Itse kitti. asiassa kaikilla on kitit. No se on varmaan auto, mikä lienee. Tää on poiminut itekseen tällä kaikkea mahdollista. No minä Niin, voin siis... käyttää tässä nyt. Tässä on siis ylimääräinen kitti ja hyvä. Hyvä. Mikäs täältä pitäis ottaa? Mä ammun sua kohta, Niko. Ota joku pyssy. Nyt on M16 kaikille näköjään. Wololo. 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 420 blazit. Ai niin, mutta oliks Jouni jo takaisin? Ai niin vittu, Jouni ja virtsaus. No, Jouni kusi meidän muroihin. Well punted. Ai, kieli.
Hetki. Kiitos. Johanna, älä mene, älä mene. Au! Wunderroni iskassa. En tiedä kenen muroihin se joutui. Mitä vittua? Mitä tää tapahtuu? Tää on se kuitenkin niitä haulikoita, saatana. Totta. Haulikot on niille, ketkä ei osaa tähtää. No mut ku... Okei, ei haettu haulikkoja. Ei haettu haulikkoja, nyt mennään, ei meinata. Haulikot on todella. Sori jos vähän meinaa vielä. Tuije se pois sieltä. Koko ajan. Kyllä mun mielestä rynnäkkikiväri enemmän niitä, jotka ei osaa tähdätä. Nappi pohjaa ja kääntää. Älä sitten. Ei mennyt rynnää, hyvä. Jaha. Siellä joku ryndäilee. Boomeri siellä sisällä, Niko boomeri! Fuck. Au. Neko boomeri. Tulkaapa vaan, noin. Boomeri. Ja boomia rynnäjää koko viikko. Rynnä! Missä se on? Johanna sun takana, Johanna sun takana. Vielä vähän Jesse. Oi voi. Nyt on hyvää settiä. Tuppa ylös sieltä, Jesse. Voitaisko me... Kiitos. Ihan... Voidaanko jatkaa vaan matkaa? Kyllä. Tää hyvät ottamatta. Smoker ei voi heittää kieltä samalla kuin hyppää. Ei niin. Beta ei saa. Ei ole se. Ai vittu. Rynnä, eikö toi juttu? Sing. Harja on kaikkea muuta kuin sitä. Mitä? Nätisti menit ohi. Sieltä kuuluu semmonen jumalainen muu. Kahteen ihmiseen osuin. Kumpikaan ei lähtenyt kyytiin. Mä väistin. Evidently not. Mäkin väistin. Mistä tästä... Täällä on oikealla on tikapuut. Oikealla? Juu, tässä. Kato joo. Oli liian synkkää, että mä olisin nähnyt. Synkkää, sun pitää säätää sun gammaa. Kai me ollaan kaikki sisällä jo. Juu. Inessiiviin alas ja mä hiilaan nyt. Joo. Mä menen laittaa päälle. Höh. Vittu täällä on väkeä. Oi Jeesus. Jeesus ei auta. Digeti! Niko, se oli Jeesus, joka ylös nousi, se ei auta sua. Boomer. Mitä te teette siellä? Jätkät hei. Mä käyn makaan maassa, sama kuin Niko vähän lepää. Kysyttävää. Olen NS-ongelmissa. Ai, älä ammu minua. I have serious problems. Juu. Stellar even. Juu, mä koolaan reskuun, mutta mä tarvii ammua vittu jostain. Teet mitä? Soitan reskuen! Hei, Älä ammu, mä oon ystävä. Oisko tää vittu puhuu nopeampaa? Kieli, Johanna kieli, takana kieli. Noin. Käynnistetty. Mikä? Käynnistetty. Joo, ei kun täällä oli joku otus. Haha. Täällä on paljonkin otuksia. Mäkin voisin ottaa jotain niinku... Total soseis. Se meni siihen jo. Ottaa vittu jotain ammoja. On. Haulikko kans. Noni. Au. Heitä mössöt pihalle. Yeah. Ei vittu, kun heitin ne syliin. Oliko nyt hyvä idea? Oliko Paras. Hyvä. Missä oli ammuksia? Tässä. Tos ihan portaiden yläpuolella. Hei. Älä mene, Johanna. Ei ole niin ruma maailma. Au! Crack? Mä tipuin alas. Kieli! Tos. Jep. Se ammua lisää. AK toisaalta. Kökö. AK on kyllä ihan jumalten ase. AK, KK, YK.
OK. KK. KK on vielä enemmän OK. KK on niinku tupla OK tai tripla OK. Olen limoissa, mitä tapahtuu? Ai, mikä zombi lyö minua. Lisää zombeja, jotka lyö minua. Tää ei ollutkaan spikkeri. Ei ollut. Ei tätä peliä näin pelaa. Eikö? Oliko niitä monstereita tuolla maassa? Ehkä. Ei täällä enää mitään. Haluatko mennä katsomaan? Katolta niitä lähinnä näyttää tulevan. Onko joku nyt tilannut meille lanssia? On. Ei näytä siltä. Ei kuulosta siltä. Ei tunnu siltä. Ei vittu! Nyt kun tarvii sen lanssi. On tilattu. No ei ole, pisteet ei liiku. Ei, what the fuck? No minä painoin sitä 2 otteeseen. Ja se sanoi mulle, että horde is coming. Mä soitan härän kakkaa. No minä menen katsoa uudestaan, mutta luulen vaan, ettei se ole painettavissa. Ei ole painettavissa, se on tulossa. Mä oon maassa tässä. Älä ole. Hyvä. Lanssi on tulossa, sitä ei voi painaa enempää Jesse. Uskottava sit on. Niin. Paska puhetta, mutta uskon silti. Ei kyllä silti liiku mihin. Eihän finaalipisteet liiku kuvasta. En mä vittu muista mitä. Voisiko tää tapahtua jotain ennen pitkää? Onks tää taas jumissa tää finaali? Se voi olla. Ei ois eka kerta. Ei ois todellakaan. Oh no. Se on vaan full shootissa vähän ikävä se jumitus. Hyvä yritys oli Jouni. Saat pisteet siitä. Hyvä. Mä oon vähän vähissään. Hei, pisteet liikkuu. Noniin. Joo, vittu. Kitte on alhaalla, vasemmalla. Tuolla on 2 kittiä vielä ottamatta. Missä? Tästä alhaalla vasemmalla. Tankkia tulossa. Jos mä menen sitä alas, niin mä varmaan kuolen. Älä mene tota kautta alas, vaan me jotain rappusia. Okay. Tankki! Ai tankki on tässä. En päässyt. Morjens! Vittu, sori. Nyt ollaan liekeis, joo. Moro. Oi vittu. Kukas? Mitä? Kuka vittu? Minä käyn pissalla. Mitä helvettiä tapahtui, jätkät? Mä ajattelin, että lennätte siitä ja kaikki parvekkeet pois, niin voi heittää siihen molotoviin, mut Sä et voinut kertoa tästä suunnitelmasta kanssa. Kaveri kaatuu just siihen nenä eteen, kun mä oon heittämään sen, että kaikki muut heti perään. Voi vittu. Well played, sir. Kun se meni noin niinku omasta mielestä. Jätkäs pilas mun suunnitelman. Oh yes. Ihan 9000/5. Siis mulla oli 18 pistettä siinä henkeä, että mä en olis voinut kyllä hypätä yhtään mihinkään. Se oli niinku, että kattoo mua pahasti, niin kupsahtaa. Joo, mä tipuin alas ja sen jälkeen inkäppäsin. Niin. Check. En tiedä paljonko Molotovin splash damage toisaalta on siinä niinku. Niin, enpäs tiedä. Se on kyllä aika iso se sen alue. Missä se tekee damaa. Alright. Alrighty then. Elämä virtaa. Elämän neste. Hyökkää jalkopäästä, ei voi mieltää. This is a local shot for local people. Let's We go. have no trouble here. Elämän neste hyökkää. Mitä? Eikä se biisi oikeesti mene noin. Elämän nälkä. Oh, fine. Pikku juttuja, hei. Mennään. Joko saa hävitä. Joo. No sattuu. Kiitos. Miten voi kupata? Tämähän meni hyvin. Joo, niin meni. Vittu. Mennään. Voinko Joona mennä takas vessaan, niin tää We wish you a many contings. There once was a man from Nantucket. Juoksee. 1-2. Niko, se riitti ekalla kerralla toi juttu. Se on hyvä juttu. Ei ole. Tai siis, Hei. se on sun juttu. Sillä on oma arvonsa. No joo, vitu vaikeeta. Joo, niin minne sä lähet? Aha. Et lähtenyt mun mukaan sitten. En mä lähtenyt. Et niin, paska jätkä.
I thought we were buddies. Muistakaa tikkaat. Jos joku ryssii, niin tunteja uniin. Jos sä tuut mun uniin jo. What if? What now? Vapaudut tikkaista kortti. No niin, mä oon alhaalla. Alas. Get down. On it. Get up. Get on up. Ja tanssikaa. Mä oon kiinni. Mä menen painaa nappi. Tehkää jotain. Mä tuun mukaan. Hello? Okei. Missä luodit? Mä tarvin luoteen. Mä oon limossa. Näkeekö joku luoteen? Apua Hunter. Ei oo enää. I see dead bullets. Missä te ootte? Cox. Mistä nollakulmasta? Ihan flankista. No man. Mä oon kulmassa missä sä oot. Ei oo kyllä kummonen juoksija tuo. No vittu saatana! Älä kuole sitten. Tehkää jotain. Kiitos. Hyvin tehty. Jone. Kiitos Harri. Mä oon kiinni jossain, hei. Apua. Et oo enää. Näkiks joku ammo jossain? Ammot on tossa portaiden, tossa ihan tossa sisällä. Tossa noin. Tossa. Tossa. Ai siinä on. Olin sokaa, nyt näen valon. Jone suojaa vähän. Missä oot? Oot siinä? Joo. Oh sweet baby Jesus. Sulla on nyt Jeesus. Tää nyt niinku tuntuu vaan sujuvan noilta. Bebe Jeesus. Mä oon vyöhykkeessä, baby. En oo enää. Nice! Ai. Tipuin alas. Nyt sattuu Juha leukaa. Nyt on hyvä, Oh, hyvät, hei. Oh. En saanut koppia. Ammu se. Ei, jeesattaa, ai. Auttakaa Jonia. Teippa. Hyvä duuni. Kiitos. Pakko teipata. Sama. No. Ja hakee toisen medkitin tuolta. Okei. Can somebody cover me, I'm gonna feel. Weak. Somebody hold me. Tulin ja tunsin. Ai. Tää olikin ystävä. En mä saanut sitä alas, hitto. Se oli hyvin lähellä kyllä. Mitä niin? Kyllä mä ainakin tipasin Mihin se alas. rynnä meni? Ai jaa, mä oon vaan nähnyt yhtään. Smokeri alakerrassa. Kuolit Smokeri alakerrassa. Varmaankin, oletan. Thanks, Joona. Voi vittu. Sitten. Thanks, Joona. Thanks. Where is tank? He's dead now. Tank time. Missä se on? Alhaalla. No, ei tarvitse olla tulee sitä. Laitan tulet tonne portaisiin nyt, älkää menkö sinne. Ai, Joona, tankki tulossa. käänny. Joona. Teillä on KK. Juokse takas talolle. Fuck. Tää heittää mua kivillä. Tää ei tunnu hyvältä nyt. Miksi mitä on nää pikkupaska? Lyö, äläkä heitä. Mua smokeroidaan, apua. Portaiden Luota, alapäässä. heitä kun mä
KK disabloitu. Yes, yes. Fuck! Ei vittu! Vitun vittu! Bad munch. No käytä näinkin. Mitä? Mitä? Raivis vielä pisti mut hengiltä. Tiukille menee saatana. Ei kyllä mee. Todella. Totta. Vittu. Ai. Se oli se yksi erä, joka maksoi meille kaiken. Kyllä. 150. Mitä? Paskatiimi, no. Uninstall lads. Vieläkö putoaa? Ei. Mulle putoaa kyllä vielä. Jaha. Kyllä onnistuu. Pääseekö Dushi Ja tilalle? tuolla on näköjään yksi kappale. Siellä on yksi kappale Jusseja mahdollisesti. Timosen tuttisuutta. Joo, minä lähden aamulla lentokentälle, joten ei. Jaha, minne lento? Danska. Danska. Sinne Danskäämään. Mies totesi, että se, sen on pakko keksiä joku hyvä syy lähteä pelistä. Kliksutteli äkkiä lähdet. Oh wow, kyllä. Jesse tietää nämä kuviot. Ei oo Jesselle mikään uusi juttu. Mä en päässyt mihinkään eteenpäin tästä hommasta. No nyt mä pääsin. Voisin käydä vuolemassa itselleni uuden GT:n. Oho. Saatana, minä olen kateellinen sinun GT:lläsi. Fennovoiman. En olis, mä juon sen ihan kohta. Olisiko mulla mihin täällä vaan? User in your channel timed out. Jos olisi tonikki, niin vois... Sitten olisi kyllä GT. Tosin paskaa tonikki. Kuka taas kierrää? Johanna laittoi taas settinsä pöydälle. No niin. Rommiakaan ei enää jäljellä viimeisen jäljellä. Fucking hell. Toisaalta Gini Kola toimii. Ehkä mä en jaksa. Päätettiinkö nyt johonkin huomisen lokaatiosta? Mitä huomenna on? Huomenna on lautapeli-ilta. Tämän kanavan. Saa osallistua. Jos uskaltaa. Jaa, no niin. Miksi ei? Siellä se on kanavan topikissa. Mä oon tosi huono seuraamaan kaikkia tällaisia asioita. Se on kumminkin uusi mies, niin enää osaa seurata vielä. Uudesti syntynyt Raivise kyllä. Korjannut immen kalvonsa. Ei mennä sinne. Niin, nyt sinne ei enää mennä. Oh boy. Oliko Raivis hyvät kierrot? Silence. Mitä nyt tapahtuu? Me odotetaan ihmetellä. Okei. Odotetaan Jussi. Onks Jussi? Ei oo. Jos Steamissa on aina voi häiritä sieltä. Keskustelu vaikuttaa sangen hämmentävältä. Ai jaa. Saatiinko Jussia? Ei. Ei. Mä yritän katsoa, jos tää sais kiinni vaikka Facebookista. Kroatialaisyhtiön
yhteyshenkilöksi oli nimetty varatoimitusjohtaja Jurika Kesina, jolla on Gmail osoite mailina. Perus Kroatia. Niin se. Lisäksi Spexissä annettuihin niinku mailiosoitteisiin viittaavia domaineja ei ollut rekisteröity ennen maanantaita, kun joku tuli katsomaan. Nice. Se on ihan fine. Ei tarvitse yhtään tutkia enempää sitä bisnestä. No, yllättyneitä olivat. Voitais vaatia salaisiksi nämä kyllä. Voitais joo. Mun mielestä kans. Joo, ihan selkeä homma. Mutta pääministerillä on luottoa, joten homma jatkuu. Kaikki on hyvin, hei. Amiraali on ihan fine. Ei tarvitse mennä brigiin. Siis, jos nyt ihan totta puhutaan, niin toi Fennovoima nyt semmonen meistä, ettei mäkään niin kuin millään omalla maillani lähtisi sitä rahoittamaan. Ja pakko tehdä joku throwaway Gmail account. Nyt semmonen paskafirma. Sen verran suspektia toimintaa. No kyllähän siitä jo yksi sun toinen on yrittänyt päästä käsiään pois nyt taas. Valio esim. Oliko Kuopion Voima tai joku mikä lienee kans? No Kuopion Energia. Kuvo. Sait niinku Jussiin yhteys. Ei ainakaan Facebookissa reagoinut. No ehkä sitten voidaan pelata ilman niin. Ehkä. Jos minä sen botin vielä kerran näin, niin... Ammut sitä. Onks kaikki huudeilla? Joo. Kuinkin. Tarpeeksi ainakin. Mitä? Hyvä. Jep. Vaihdetaan kenttää, onks toiveita, kun lyhyt kenties? Lyhyt ois hyvä. Tässä olisi häät. Passing, Sacrifice, Crash Course, taitaa olla ne lyhyet. Passari. Okei. Start the game. Eikös passing ole se, missä pitää uhrautua siellä lopussa? Ei, kun se on sacrifice. On se, missä uhraudutaan. Silleen jännästi nimetty. The passing. Passingkin on siitä niinku se toinen puolikas. Kukaan ei selviydy ainiaan. Ei. Starring Ellis. Oh goody. Ellis, Peacemaker, Jonas, Fresh Prince. Siellä on taas kaikki vihollisten puolella. Miten tämä nyt näin? Varsinkin Ellis. Paitsi että Niko ei ollut viimeksi vihollinen, vai oliko? Ei. Me saatiin Raivis. Jee. Raifish. Ruiskala. Ja nimenomaan Ellis. Minä olisin halunnut olla Ellis. Tai siis Vappufisu. Mitä? Rai. Connection failed after 10 retries. Mitä vittua? Nyt sun vuoro. Meillä on coachi täällä. No Mitä aktuaarista vittua? Niin. Kyllä. Mitä tapahtuu? Minusta tulee Ellis. Yhteys. Rybleems. Yrität rejoinaa ja... Oli viittavaille juosta boomerillani mereen. Oi veljet. Aivan hit coach. Jävät aloittaa heti vahvasti. Jats. Räpelsin tässä pöydälläni ollutta Ice Power Hot Warm Gel. Turapalleihin. Ja tän tuubin korkin kierteet korkkas silleen, että tästä vääntyi toi niinku tuubin puolen aukko ns. Irti. Aika villiä. Nyt on mahdollinen linimenttihasardi yöpöydällä. Tästä on hyvä jatkaa. Hyvä. Kyllä. Ootteko valmiita? Saakas pavnata? Kai me ollaan. Täälläkin yksi Raivis kävi jo.
Joo, no näköjään on taas kehissä, vai lataat se vielä? En lataa enää. Ok. Siis mulla tuli diskonnektioita. Niin, joo. Mut siis kun niin okei, et joutunut niinku ihan alusta. Mun on myös käyttäytynyt ihan helvetin kummallisesti.